paljonko me lähdetään hakemaan? 5 minuuttia. Joo, olen ryhtynyt miettimään enemmän sitä, että miten voi parantaa lihaskuntoa ja sitten olen kotonakin tehnyt näitä jotain liikkeitä ja alkanut muutenkin urheilla. Tämän takia kannatti tänä aamuna herätä. No siis me ollaan esimerkiksi Välkillä käyty, kun tää rata on täällä aina. Niin me ollaan Välkillä käyty täällä ja sitten liikkatunneilla ollaan harjoiteltu. Ja aika usein. Vähän jännittää, mutta ei se mitään haittaa. Se on hyvä vaan ehkä. Toivotaan, että voitto tulee, mutta sen näkee sitten. Onko pyhis messissä? Ainakin meillä on ollut hauskaa, toivottavasti noilla kilpailijoillakin.